No niin, tässä meillä olisi tällainen keväällä hommattu Yamaha, mistä pitäisi alkaa tekemään jonkunnäköistä kahvilakilppuria, kaferaaseria. Tää ostettiin torista keväällä ja aika hyvä aihio. Sattui vielä silleen, että tää on museorekisterissä. Minusta ei kyllä ihan sen tasoinen ole pyörä, mitä museorekisterissä olevan pitäisi olla. Hyvästä aihiostahan on kiva aina käydä rakentamaan jotain uutta. Miekään en ole ikinä tehnyt tällaista ihan vastaavaa projektia, vaikka kaikenlaisia muita entisöintiä ja kilpa-autoprojektia ja pyöräprojektia on tehtykin. Tää on vuosimallia 83. Ja tää on oikeastaan tämmönen Virakoitten esi-isä. Virakohan siellä lukee. Hyvä ilma, niin menee pyörii kovasti ohi kaiken ilta. Tää oli tosiaan, tää oli ostaessa museorekisterissä ja täällä ei ollut ajettu varmaan moneen vuoteen. Tässä ei startti pelannut. Kaasuttajat oli ihan tukossa ja jumissa. Kaikki letkut oli murkkeentunut. Mutta laittelin ne siinä keväällä kuntoon, niin minähän ajelin tällä pyörällä tässä lähellä kaiken kesää ja nyt tuolla tuli toi merkki näkyviin, että nyt pitäisi projektin alkaa. Tässä on jo kesän aikana aika paljon tähän tulevaan projektiin sitten ollut aika hommailla näitä osia. Jonkunlainen kasa tuolla ja lisää on tulos, eli suunnitelma on aika selvä, että mitä sille aletaan tekemään, mutta katsotaan, voihan sekin vielä vähän matkan varrella muuttua. Amerikassa ja tuolla ulkomailla näistä on tehty kyllä hienoja kaferaasereita. Katsotaan sitten, tuleeko siitä yhtä hieno kuin, vai tuleeko hienompaa, kun se tehdään Metsäkylässä. Ei siinä mitään. Aloitellaan hommat. Talvi menee aika nopeasti. Kyllä mulla niin kuin ajatuksena oli, että se ensi kesänä voisi vaikka liikkuu jo. Ja eihän siinä. Jos ei se ekalla kerralla onnistu, niin pistetään sitten seuraavan talven taas palasiksi tai tehdään uudelleen. No niin, tämmönen purkaantuukin aika nopeasti. Se on oikeastaan touhuttu yksi ilta, niin tää alkaa olemaan sitten aika pitkälle purettu. Tää on aika paljon helpompa projekti kuin mitä nuo autot on ollut, mitä olen ennen pääasiassa rakennellut. Onhan tässäkin tietysti oma hommansa.
aika paljonhan siinä on semmoista osaa, mikä joutaa myyntiinkin. Tiedä saatko noista nyt mitä rahaa, mutta onhan niistä iloa sitten semmoselle, joka vaikka museopyörää entisyys. Siinä on hyvää pakoputkea ja muuta kromiosaa. Semmoselle niistä on iloa, kuka entisöi.